Ruotsissa roihua jengisota. Räjähteitä on käytetty tänä vuonna yli 130 kertaa. Aseella ammutaan ihmistä lähes päivittäin ja uhreina on ollut ihan sivullisia ihmisiä ja myös lapsiuhreja. Tästä puhutaan nyt paikalla perussuomalaisten varapuheenjohtaja Mauri Peltokangas, kansanedustaja SDPstä Evelina Heinäluoma Terve. ja kansanedustajakokoomuksesta Marko Kilpi. Tervetuloa teille. Kiitos. Kiitos, kiitos. Hallintovaliokunta vieraili tällä viikolla maanantaina ja tiistaina Ruotsissa tutustumassa Ruotsin tilanteeseen. Mauri Peltokangas, sinä olet hallintovaliokunnan puheenjohtaja, olit mukana tuolla reissulla. Mitä siellä Ruotsissa oikein tapahtuu? No joo, siellä tosiaan valiokunta kävi, kävi, tutustumassa nimenomaan siitä tulokulmasta, että saatiin erittäin hyvä tilannekuva tämän hetken tilanteesta Ruotsissa ja vähän useammalta, useammalta tulokulmalta siinä oltiin rikostorjunnan kanssa ja, ja, sitten myöskin suorittavan tahon kanssa tuota keskustelemassa näistä. Ja kyllähän se hyvin huolestuttavaa on. Eli juuri niin kuin, niin kuin tuota, kerroit briefissä, niin siinä, siinä on, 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 se niin kuin koko paketti. Eli pommit paukkuu ja aseet, aseet tuota niin jytisee. Että ollaan menty siihen suuntaan, että se, mitä täällä Suomessa käytetään sana Ruotsin tie, niin voitaisiin jo unohtaa, sehän on lähestulkoon sotatila, mikä siellä on. Tämä on ollut hyvin huolestuttavaa. Ja tämä viesti me sieltä saatiin totta kai, että älkää tehkö niitä samoja virheitä, mitä he ovat tehneet. Tämä on lyhyesti tässä. Mm. Eveliina Heilänen-Uomisena, että myös hallintovaliokunnassa olit mukana tuolla matkalla lähes sotatila, sanoo Mauri Peltokan. Minkälainen tilanne siellä? Ruotsalaisen yhteiskunnan tilanne on todella vakava ja huolestuttava, ja kyllä se niin oma oppi siltä reissulta oli se, että kyllä meidän täytyy tehdä kaikki ne toimet, jolla me ei päädytä tälle samalle tielle. Ja, ja itselle kyllä tämä rinkkepyyn opetus on se, että me tarvitaan nyt sekä näitä niin sanottuja kovia keinoja, on syytä puuttua tämän järjestäytyneen rikollisuuden kovaan ytimeen ja, ja antaa näille järjestäytyneen rikollisuuden rikollisille toimijoille kovia rangaistuksia ja sitten esimerkiksi laittomien la la aseiden osalta niin myöskin koventaa rangaistuksia, koska nykyisinhän niistä saa lähinnä sakkoa. Mutta sitten se viesti, joka sieltä niin poliisista kuin sitten asiantuntijapuolelta oli, että meidän täytyy panostaa tähän ennaltaehkäisypuoleen. Mennään näihin keinoihin ja, ja nämä molemmat, mm. molemmat viestit tuli sieltä poliisilta, että ottakaa opiksi meiltä ja tehkää niin kuin laajalla skaalalla toimia. Ja, ja oma havainto oli myös se, että Ruotsissa otetaan nyt isolla skaalalla käyttöön paljon niitä työkaluja, joita meillä on Suomessa ollut jo pitkään käytössä. Mm. Tuota, sinä Marko. Poliisi, siviiliammatiltasi, millä mielellä olet seurannut tuota Ruotsin kehitystä? No hyvin huolestunut ja totta kai ja, ja, kyllä tässä niin kuin on ollut ihan selkeästi olemassa niitä, niitä samoja elementtejä Suomessa kuin mitä Ruotsissakin on ollut jo vuosikausia, että mitä niin kuin lasten ja nuorten käyttäytymissä on ollut jo pitkään, niin siellä on jo aivan selkeitä samoja elementtejä, eli niin kuin väkivaltaista käyttäytymistä. Meillä on tällä hetkellä ennätysmäärä alaikäisiä vankeja, ja, ja useampana vuonna on ollut ennätyksellisiä määriä vakavia rikoksia, ja myöskin sitten tämä katujenkin elementtiä on ollut jo vuosikausia olemassa, eli esimerkiksi millä tavalla kuvataan lastia ja nuorten välisiä niin kuin väkivallan tekoja ja laitetaan someen. Ja, ja esimerkiksi tänäkin päivänä Yleisradio on julkaisemassa jutussa, joka tuli, jossa on niin kuin, äh, Ruotsista, lähteitä, niin ne just näitä samoja elementtejä nostaa nyt esille, että mitkä on niin ratkaisevan tärkeitä, mitkä johtaa tähän, tähän pisteeseen. Meillä on ollut näitä. Et mä oonhan sitä mieltä, että enkä ihan vähänkään, että, että meillä ne elementit olemassa nyt vaan on, on tietyllä tavalla semmoinen tilaus olemassa semmoiselle toimijalle, ammattimaiselle toimijalle, joka rupeaa käyttämään aktiivisesti hyödykseen näitä elementtejä. Silloin rupeaa tapahtumaan ja silloin meidän pitää olla ihan oikeasti valmiina ja pyrkiä estämään se tilanne. Mm äärimmäisen väkivaltaisessa maineessa oleva jengi Dirge eli kuolemanpartio suomeksi, niin se on nyt sitten rantautunut poliisin mukaan Suomeen. Tämä järjestö on pyrkinyt ottaa haltuunsa osan Helsingin huumen markkinoista, niin miksi tämä Dirge on nyt tullut Suomeen? No siinäpä kysymys, ja se joka siihen osaa vastata, niin sanonpa se. Ää, tässä on, tässähän on tuota niin, vuosi, vuosikymmenet puhuttu siitä, että että Ruotsi, Ruotsi ja Suomi, meillä ei mitään muureja tuossa ole, eli se mitä siellä tapahtuu, niin se tapahtuu kohta meillä. Ja tästä ollaan puhuttu perussuomalaisissa jo varmasti kymmenen vuotta vähintään. Ja hyvä, että tällä hetkellä hallitus ottaa niitä työkaluja nyt sitten käyttöön, mitä Marko tässä toi, toi esiin, sen huolen, mm. huolen poliisiammattilaisena, niin tämä, tämän tuota, siihen on otettava nyt niin lujasti kiinni ja onhan se selvää, että jos me ajatellaan tämä viesti, mitä Ruotsistakin tuli, että yhä vaan nuoremmat, että ihan sieltä 12-vuotiaasta saakka lähtee niin tilastokäydät nousemaan, että ollaan niin kuin kovassa rikollisuudessa, väkivaltarikollisuudessa mukana. Ja näitä nuoria käytetään jonkun verran jopa hyväksi sitten siinä, että kun ne on rangaistusten ulkopuolella, niin aseellisiin selkkauksiin näitä sitten usutetaan. Tähän on erittäin huolestuttavaa ja tämän takia ilman muuta täytyy ottaa tämä niin sanottu perinteinen kuvio, eli ennaltaehkäisy, ankkuritoiminta, kaikki tämä, mikä on hyvin tärkeää. Mutta näin itse, että nyt on se aika Suomessa, että meidän pitää ottaa myöskin tämä kovempi linja. Puhutaan Elikki. näistä myöhemmin, Okei, mutta puhutaan sopii. nyt tästä Dörsbad-rullenista, joka on nyt rantautunut Suomeen, ja siellä on vieläkin väkivaltaisempia jengiä, joiden pelätään tuleva Suomea. Mitä, mitä tälle tilanteelle pitäisi tehdä? Siellä on poliisit on ihan valtavan määrä huumeita. Joo, no ensinnäkin täytyy tietenkin sanoa, että kyllähän nämä samat ilmiöt, jotka meillä näkyy Euroopassa, Ruotsissa, niin ei me tässä nykymaailmassa pystytä niitä estämään täysin, miten ne kulkeutuu huumekauppaa ja, ja aseiden laitontavientiä maiden yli. Mutta kyllä meidän Suomen poliisi on myös tehnyt hyvää työtä siinä, että meillä on saatu näitä katujengien johtohahmoja tuomittua vankilaan, ja nyt sitten tässäkin tapauksessa niin saatiin kuitenkin estettyä tämä iso huumeiden salakuljetus. Mm. Ja, ja siinä Suomen poliisi on tehnyt pitkää työtä, ja, ja tällä työllä pitää jatkaa. Marko Kilpi, miten poliisi voi ehkäistä, että näitä, näitä ei tänne tule? Ensinnäkin sanon sen, että... Niin, Vai niin, voiko niin, ylipäätänsä? Niin, niin, kyllä voidaan, ja keinoja moniakin, ja niitä koko ajan nyt tässä totta kai veritetään, koko ajan paremmalle tolalle, mutta nyt kun kysyit, että minkä takia Dödsbadrullingen tänne on tullut, niin no ihan sen takia puhtaasti, että täällä on ollut tilaa. Ja täällä on ihan selkeästi, on, on konna laskimella ammattimainen rikollisuus aines on laskenut, että tänne kannattaa tulla, täältä kannattaa ottaa rikosyöty pois. Ja aina kun tulee tämmöisiä aukkoja ja, ja tuota, reviiriä, mitkä on, on tuolta helppo, vallata, niin se, se, se vallataan ja se aukko täytetään. Ja nyt esimerkiksi tämä valtavan suuri rikoskokonaisuus, mikä tässä nyt on, on tuota, niin saatu edesvastuuseen, niin, niin se aiheuttaa taas tietynlaisen aukon ja siihen tulee taas uusia tekijöitä. Ja pitää myöskin ymmärtää se, että ihan muutaman viime vuoden aikana niin, niin tässä ammattimaisessa rikollisuudessa, huumassaan rikollisuudessa on tapahtunut valtava muutos Suomessa. Eli ennenhän meillä ei tämmöisiä isoja päätason tekijöitä niinkään ollut, vaan että se oli pienen, pienempiä määriä kerralla, mitä tuotiin maahan huumausaineita, joita jaettiin sitten, sitten valtakunnallisesti. Mutta nyt tuleekin satoja kiloja, tulee niinku valtavia määriä, joka on todella niinku organisoitua toimintaa. Peli on muuttunut täysin. Et siinä niinku entiset keinot ei todellakaan mm -hmm. ei, ei niinku enää päde eikä asento. Ja tässä kannattaa ihan oikeasti olla hereillä. Tuohon aseellisiin jengeihin arvioidaan Ruotsissa kuuluvan 30 000 jäsentä. Se on enemmän kuin maassa on poliiseja. Miten siellä, mitä siellä on tehty väärin? Miten tämmöiseen tilanteeseen ollaan päädytty? Niin. Osaselityksenä tietenkin on tässä se, että niin kuin, niin kuin sieltä kuultiin ammattilaisilta, että yhtenä osatekijänä maahanmuutto, huono kotoutuminen ja rikollisuus, ne, ne, ne niin toutuu yhteen. Ja tämä on hyvin selkeästi nähtävissä siellä esimerkiksi Rinkeby ja moni muu paikka Ruotsissa, niin siellä on aika paljon näissä nimenomaan katujengeissä, niin on hyvin paljon ulkomaalaistaustasta porukkaa. Siellä ei vaan olla osattu sitä hommaa, että miten se menee. Ja totta kai, kun sanotaan näin, että erilaisista kulttuureista tulee porukkaa, niin ongelmiakin tulee mukana. Ja tämä on sellainen asia, missä, missä meidän täytyy nyt ottaa koppi siitä, että me emme pääse, joudu samaan tilanteeseen. Eli periaatteessa... Jos lähdetään siitä, että mitä tälle voidaan tehdä, niin ne keinot on monimuotoisia, mutta yksi tärkein on siellä nuorten osalla, puhutaan nyt näistä ihan nuorimmista, niin siellä on tämä, että viranomaisten tiedon vaihto. Eli kun se nuori joutuu sinne siellä ihan nuorena, nuorena tuota eristäytymään tai on jotain perheongelmia tai tällaisia, sosiaalihuolto tulee siihen, niin meidän pitää saada lait sellaiseen kuntoon, että viranomaiset voi keskustella ja tiedottaa niin toisiaan. Tällä hetkellä esimerkiksi poliisi ei pysty kertomaan koulurehtorille, jos no, on tällaista tilannetta, nämä mutta on hyvin että sitä hallilmia. ollaan muuttamassa Joo. ilmeisesti. Nyt, no, nyt hallitus, hallitus totta kai ottaa, ottaa niin täyden kopin tästä asiasta ja meillä on useita eri toimenpiteitä, että saadaan nämä asiat Korjattua. Suomen poliisijärjestöjen liiton puheenjohtaja Jonne Rinteen mukaan, niin Suomessa ollaan vuosia jäljessä katurikos, katujengin rikollisuuden torjumisessa, koska katujengien olemassaoloa ei ole pystytty myöntämään tarpeeksi ajoissa. Niin onko näin, Evelina heinäloma. Onko näitä tavallaan hyssytelty rasismin pelossa tätä asiaa? No en ole kyllä itse missään vaiheessa sulkenut silmiäni tältä Et sinä, ilmiöltä, mutta vasemmistopuolueita ilmiöltä. usein syytetään tästä, niin onko siellä sellaista Oletko nähnyt tämän tyyppistä, että ei tavallaan uskalleta puhua asioista suoraan? Joo, no varmaan tässä on niin kuin kaikkien ilmiöiden kohdalla vaikea tunnistaa aluksi sitä, että mistä tässä on kyse, mutta nyt mielestäni on ihan selvä, että että tässä on meillä vakava ilmiö, joka on ollut nähtävissä ja Ruotsissa pitkän aikaa. Emmekä me ole mitenkään suljettuja siltä, että tämä tilanne voisi kehittyä myös samaan suuntaan kuin mitä Ruotsissa on mm. tapahtunut. Ja se, ja se on syytä ottaa, ottaa vakavasti. Meillä on vielä paljon näitä ennaltaehkäiseviä elementtejä. Ja, ja kun tässä nyt vaikka puhutaan tässä sen väestön roolista tässä jengiytymiskehityksessä, niin kyllähän sekin on tunnustettava, että paljon näissä katujengeissä liikkuu ulkomaalaistaustaisia. Ja, ja siinä on osa syynä, että kotoutumisen ongelmat ja, ja sitten myöskin meidän asuntopolitiikka, että minkälaisia lähiöitä meillä rakentuu. Kun vierailimme Tukholmassa, niin ihan yksi keskeisimmistä viesteistä siellä jopa poliiseilta oli se että älkää rakentako näitä samoja lähiöitä joissa vuokratalo keskittymät ovat suuria niin älkää rakentako niitä samoja Suomeen koska ne ovat myös sitten näitä katujengien ja jengien kasvuympäristöjä, mm. kun siellä niin kun paljon keskittyy työttömyyttä, matalaa koulutustasoa, ulkomaalaista väestöä samoihin kaupunginosiin, ja sitten myöskin valtion rooli näillä alueilla on vähäisempi, niin siellä on kasvuympäristö mm. sitten tälle kaikelle jengiytynyt. Ruotsin pääministeri Ulf Kristersson on että tilanne on seurausta vastuuttomasta maahanmuuttopolitiikasta ja epäonnistuneesta integraatiopolitiikasta, niin mitä Ruotsi on tehnyt väärin? No kyllähän niin kuin hyvin avoin maahanmuuttopolitiikka on yksi keskeinen ongelma ollut tässä asiassa. Ja sitten mitä, mitä Evelin just sanoi tuosta, tuosta tuota, niin, asuntopolitiikasta, niin siihen pitää sanoa se, että me on tehty, me on tehty vuosikausia jo tätä. Ja tämä on minusta niin kuin vähän huvittavakin juttu, että ruvetaan nyt siihen herätään, kun esimerkiksi minunkin kotikaupungissani Kuopiossa se aktiivisesti on, on tuota niin, koko ajan tehty sitä ennaltaehkäisevää työtä ja, ja ettei vaan synny minkäännäköistä slummiutumista, vaaraa. Että nyt tämmöiset henkilöt, jotka ovat niin sanottuja sisällön tuottajia tällä niin rikoslain puolella, niin, niin siellä kun rupeaa tulemaan liian paljon häiriöitä, niin siihen tartutaan. Heidät muutetaan toiselle alueelle, ettei pääse tuota, liian isoksi ongelma kasvamaan, koska se yleensä aina vetää lisää porukkaa siihen ympärille ja saa aina rauhoitettua. Yksi pesäkin rauhoitettua, no se totta kai siirtyy muualle, mutta, mutta tota, pitää koti olla. Ja, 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 tällä tavalla saadaan pidettyä siellä niin se niin tietyllä tavalla niin on jossain ta tasapainossa se tilanne. Me on tehty tätä vuosikausia ja siinä me ollaan aika edistyksellisiä ja ne varoitukset Ruotsista ovat totta kai niin kuin, ne on hyvin aiheellisia, mutta, mutta, tässä voisi tulla kyllä ottamaan ihan oikeasti mallia. Hmm. Joo, olen samaa mieltä. Nyt tietenkin huolenaiheena on tässä se, että kun hallitus on päättänyt lakkauttaa näitä tärkeitä lähiohjelmia ja tätä valtion tukemaa asuntotuotantoa, niin kaupungilta poistuu niitä työkaluja, joilla on nimenomaan, tässä hyvin kuvatulla tavalla pystytty ehkäisemään sitä, ettei Aha. näitä lähiöitä segregoidu. Mutta sitten tästä maahanmuuttopolitiikasta on sanottava se, että et kyllä se on tärkeää, että meillä säilyy kestävä hallittu maahanmuuttopolitiikka myös jatkossa Suomessa. Ruotsissahan on aikanaan päädytty luopumaan muun muassa työvoiman saatavuusharkinnasta, jotta kokoomuksen sisarpuolue ajoi siellä voimakkaasti ja jota kokoomus myös täällä on ajanut voimakkaasti. Ja, ja näen, että tämä saatavuusharkinnan poistaminen on kyllä myös yksi tekijä, joka Ruotsissa on vaikuttanut siihen, että sinne on tullut paljon matala palkkaaloille työvoimaa, ja meidän täytyy kyllä täällä pitää huoli siitä, että meillä säilyy saatavuusharkinta myös jatkossa, Aivan. samalla kun vahvistetaan tätä työperäistä maahan Kohta minä, mennään tähän, tähän näihin keinoihin, mitä pitää tehdä. Ihan lyhyesti mä kysyn sinulta, että ollaanko me hysytelty tätä maahanmuuton ongelmia Suomessa? Kyllä me ollaan hystytelty. Se on, se on nyt tullut pöydälle, ja Sitähän ei näin kukaan voi kiistää. Eli ne puheet, että emme ole Ruotsin tiellä, meillä ei ole katujengejä, maahanmuutto ei ole ongelma, se on rikkautta. Suomalaiset poliitikot ovat jopa julkisuudessa sanoneet, että Ruotsi, Ruotsi on maailman esimerkki rauhallisesta maasta, se on lintukoto. Suomalaiset poliitikot viime kaudella ministeritasolle saakka on sanonut esimerkiksi nyt meidän lausumaa, että, että tuota niin. Suomi-Ruotsin tiellä katujengejä on, niin sieltä on tullut kylmä, kylmä julkinen sanoa, että ei ole, emmekä ole. Nyt ollaan herätty siihen, siihen, totuuteen ja ikävää tietenkin, että näin on. Mutta kun se on ollut kymmen, viimeisen kymmenen vuotta niin kuin suoraan nähtävissä, jos on viitsi nyt katsoa verhon takaa, eli avata verhot ja katsoa ulos, mitä maailmassa tapahtuu. Ja me olemme tienneet sen, että tämä päivä tulee, että tästä keskustellaan nyt ja hyvä niin, Mm. Että, että, myöskin oppositiossa otetaan tämä vakavasti. Mutta sanotaan näin, että tämä asuntopolitiikkakuvio, joo, se on totta kai tärkeää, mutta kyllä mä nostan nyt todellakin sen, sen niinku pöydälle, että keinot pitää ruveta löytymään, eli asuntopolitiikalla tätä ei tule Teidän ministeri teidän Leena Meri sanoi, että Suomessa pyritään ottamaan käyttöön koko työkalupakki jengirikollisuuden torjumiseksi, niin mitä kaikkea valtuuksia nyt sitten esimerkiksi lainvalvontaviranomaisille ollaan antamassa? Erittäin hyvä, hyvä, hyvä kysymys. Eli otetaan muutama hyvä esimerkki. Nyt jos ajatellaan poliisiviranomaista, niin totta kai siis tämä tiedonvaihto, mistä keskusteltiinkin jo, erittäin tärkeä. Eli että viranomaiset voi keskustella keskenään, välittää tietoa. Se on yksi pointti. Otetaan muutamia esimerkkejä, esimerkiksi biometriikka, jota voidaan tulevaisuudessa mahdollisesti käyttää. Tästä keskustellaan. Ja varmasti... Tarkoittaa kasvojen tunnistusta, sormenjälkitunnistusta. Tarkoittaa tämän tyylisiä tilanteita esimerkiksi, että on tieto vaikka terroristisen teon tehneestä henkilöstä, joka on ö, meidän tietojemme mukaan Suomessa, vaikka nyt sitten jollain määrityllä kaupunkialueella, niin voidaan kenties suuresta massasta tunnistaa tällainen henkilö ja ottaa talteen. Erittäin hyvä, hyvä keino ö, luo kansalle turvallisuutta ja saada nopeita tuloksia tällaisista. Eli e siis turvallisuuskamerat pystyy tunnistamaan kasvoja sieltä väkijoukosta? Ei, se ei tarkoita sitä, että ruvetaan valvomaan ja tehdään valvontayhteiskuntaa, vaan poliisi voi silloin, kun tietää, niin viranomainen voi silloin tehdä pisto, tällaisia tu tunnisteita, eli silloin voidaan katsoa, että jos jollakin määrätyllä alueella tiedetään, että on tällainen henkilö, niin saadaan hänet sieltä pois ennen kuin hän tekee mitään. Mutta eikö tämä nyt tarkoita sitä, että turvallisuuskamerat pystyy tunnistamaan kasvoja isoista joukosta? No ihan siellä toisessa päässä, niin sehän tarkoittaa sitä, niin kun, kun jos viedään ve biometriikkaa ja sen, sen käyttöön, niin, hmm. niin se on sitten, sitä kyllä, Kiinassa, mutta... Kiinassa mutta... on esimerkiksi tämä pistetysjärjestelmä, jota me ollaan täällä kauhisteltu Suomessa, hmm. että siellä niin valvoja dystopi hmm. dystopinen kulttuuri, jossa turvallisuus Turvallisuus. Turvakamerat pisteyttää ihmisiä kasvojen perusteella, niin tavallaan ollaanko me menossa lähe, lähelle tätä? Ei me nyt vielä lähelläkään olla sitä, sitä tilannetta tässä havittelemassakaan, vaan että, että puhtaasti niitä työkaluja, jotka niin kuin ihan selkeästi auttaa meitä mm. tässä tosi isossa monimutkaisessa ongelmassa ratkaisemaan tätä ja tuottamaan niitä nimenomaan niitä, niitä työkaluja, millä tavalla voidaan puuttua ihan olennaisesti tähän ongelmaan. Että ei missään nimessä lähde tekemään mitään tämmöistä valvontayhteiskuntaa mm. Kiinan tyylisesti, ei. Sisäministeri Mari Rantanen ehdottaa tämmöisiä niin pistokokeina tehtäviä äh, ruumiin tarkastuksia äh, tietyillä alueilla tiettyihin aikoihin yhtenä keinona suitsia tätä nuorisorikollisuutta. Tanskassa esimerkiksi poliisi voi tarkastaa ihmisiä tuosta vain tiettyinä aikoina, niin miltä tämä kuulostaa Evelin? No on tämä niin vakava paikka, tämä katujengi-ilmiö ja tämän järjestäytyneen rikollisuuden nousu Suomessa, että kyllä me olemme valmiit katsomaan kaikkia niitä työkaluja, joita tässä on tarve käyttää. Mutta sitten niin kuin Poliisijärjestöjen liiton puheenjohtaja itsekin nosti esiin, ja se oli se oppi, jonka kuulimme Ruotsissa, että tämä on niin vakava ja moniulotteinen ilmiö, että se ei ole varaa katsoa vain yhdestä näkökulmasta tätä asiaa ja ikään kuin mennä vain sinne niin kuin rangaistuspuolelle, valvontapuolelle. Samaan aikaan kyllä toivon, että hallitus kuljettaa tässä mukana sitä työkalupakin toista osaa, eli sitä, mitä poliisijärjestöt ovat puhuneet, eli sitä ennaltaehkäisyä, että miten me pystymme ankkuritoimintaa, ennaltaehkäisevää toimintaa lisäämään, jossa näille nuorille annetaan tukea ja apua. Tästä Sitähän ollaankin kierteestä. nyt eikö vaan? No sitä viime kaudella lisättiin hmm. ja sitä on vaan tarve lisätä. Ja, ja myöskin täällä lähiöpuolella, niin nyt olisi kyllä vakava paikka arvioida uudelleen hallituksessa, että onko varaa, lakkauttaa näitä lähiohjelmia, joita siis Ruotsissa nyt monilla miljoonilla euroilla laitetaan pyörimään, jossa siis saadaan näitä lähiöitä, lähiöiden kouluja uusittua ja esimerkiksi näiden, näiden alueiden varhaiskasvatukseen, kouluihin, harrastustoimintaan ohjataan enemmän rahoitusta, jolla on paljon vieraskielisiä perheitä, mm. paljon työttömyyttä, matalaa koulutustasoa. Meillä ei ole varaa katsoa tätä ilmiöä vain yhdestä näkökulmasta, vaan kaikki keinot pitää olla käytössä. Kyllä. Ja sitten sanon myöskin, että pidän kyllä tosi ikävänä sitä, että jos tässä mennään vain ja niinku maahanmuuttajayhteisön syyllistämisen tielle, koska eihän meillä täällä maassa Pyöris meidän päiväkodit tai julkinen liikenne tai peliteollisuus ilman tätä mm. vieraskielistä työvoimaa maahanmuuttajia. Niin onko tässä nyt se vaara, että maahanmuuttajat syyllistetään? No tässä on tämä, tämä, tyypillinen, tyypillinen tuota, käännetään keskustelu tähän. Tämä on tehty kymmeniä vuosia se on yksi syy siitä, että se keskustelu tukahtuu. Ja nyt, nyt se täytyy lopettaa se keskustelun tukahduttaminen. Tämä, mitä, mitä sisäministerin ajatukseen tulee näistä rajatulla alueella tehdyistä rajatul, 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 rajatun ajan voimassa olevista tarkastusmahdollisuuksista, niin sehän on yksi semmoinen täsmäkeino siihen, että jos me tiedetään, että joku määrätty katujengi pyörii jossakin, niin silloin viranomaisella on mahdollisuus puuttua siihen ja tehdä ne tarkastukset sinne pisteessä, missä tämä porukka on. Ö, ja tähän lisätään sitten esimerkiksi vaikka laittomien aseiden Polisi kohdalla. se voi pysä, pysäytellä ihmisiä kadulla? Ja... Silloin, jos siellä on katujengi tastalot kädessä, niin mielellään varmaan jokainen suomalainen on sitä mieltä, että poliisilla on oikeus silloin pysäyttää ja tutkia nämä henkilöt. Jos ei ole, niin silloinhan me annetaan rikollista riehoa. Mutta se, että tähän vielä kun lisätään se, että esimerkiksi laittomien aseiden vahingoittamista vahingoittamistarkoituksessa jotain että kannetaan, niin, niin kovennusperiaatteet näistä ja itse olisin kyllä valmis Aselain lähtemään. on tiukentumassa siihen, että siitä tulee suoraan vankilaa sitten. Itse olisin sitä mieltä, että tällaisissa tapauksissa, jos kuka jengi pitää esimerkiksi laittomia aseita mukanaan, niin se neljä kuukautta voisi olla se kaksi vuotta, joka tarkoittaa sitä, että se on... Eikö aina... tämä ole no, Kyllä tämä on hallitusohjelmassa. Niin, ja on. mitä tullaan tähän, tähän tuota, näihin, näihin tuota, muihin juttuihin, niin hallitusohjelmassa on hyvin paljon kirjauksia, jotka pitävät kyllä yllä näitä, näitä erilaisia keinoja, mutta niin kuin mä puhuin sitä asuntopolitiikan kuviosta ja niin kuin tässä tuli hyvin, hyvin esille, että me ollaan tehty sitä ennaltaehkäisevästi jo vuosia, eli ei tässä olla lakkauttamassa sen kummemmin mitään. Kyllä te vaan, lakkautatte vaan tehdään, tämän lähiöohjelman. Miksi lähiöohjelma lakkautetaan? Mm. Tällä, hetkellä, tällä hetkellä se on keskustelussa ja siinä näkisin nyt, että kun ruvetaan, ruvetaan puhumaan satojen kilojen huumetuota, huume löydöistä Suomessa ja tiedetään, että naapurimaassa ihmisiä kuolee ja pommit räjähtelee, niin kyllä meidän täytyy keskittyä tässä hetkessä aivan johonkin muuhun. Katsotaan sitä asuntopolitiikkaa sitten, kun saadaan Mutta Ruotsissakin nämä asiat tehdään kuntoon. näitä asioita, laitetaan lähiohjelmia käyntiin mm. ja siellä tämä tilanne on paljon paljon vakavammalla tasolla, mm. joten kyllä ottaisiin tämän poliisijärjestöjen vakavan viestin tästä ennaltaehkäisystä nyt haltuun ja tekisin, nämä tekisin laajan toivottiin. parlamentaarisen työryhmän, jossa on, meiltä tulee tukea laittomien aseiden koventamiselle, meiltä tulee tukea järjestäytyneen rikollisuuden koventamisperusteille, mutta sitten siinä samassa työkalupakissa täytyy olla myös tämä toinen puoli näistä toimista. Kyllähän me ollaan tehty eltaistavaa työtä Työtä todella pitkään. Itsekin koko poliisuraan niin aikana ajan on tehnyt ennustettavaa työtä. Ja se, mitä poliisijärjestelyliiton puheenjohtaja just sanoi, että se on juurikin niin, että siihen vaan pitää panostaa enemmän. Kyllä, ja emme. tehokkaammin. Kyllä, Kyllä sitä tehdään. Sitä ja siitä on joo. selkeitä kirjauksia hallitusohjelmassa. Näin tullaan myös tekemäänkin. Ja vielä laaja-alaisesti, moni, moniviranomaisesti ja, ja yhteistyöllä. Näin tulee tapahtumaan. Ja sitä, mitä nyt sitten puhutaan tuosta lajio-ohjelmasta, niin en mene sitä kistämään, etteikö ole tärkeä asia, mutta meillä myös sekin on sellainen asia, jota me ollaan tehty tietyllä tavalla monialaisesti jo pitkään ja, ja onhan sitä mieltä, että, että monia niitä ratkaisevan tärkeitä elementtejä, mitä, siinä, niin kun, mitä, ymmärretään lähiohjelmalla, niin me, meidän, meillä pitää olla järjestelmissä ihan sillä rakenteessa ilman erillisiä ohjelmia. Ja niin kuin tässä sanon aikaisemmin, että, että monessa kaupungissa, esimerkiksi omassa kotikaupungissa juurikin, on toimittu sillä tavalla, että se ehkä ennaltaehkäisee aktiivisella tavalla just tätä slummiutumista ja segregaatiovaaraa, syrjäytymisvaaraa, juuri tämä aktiivisella asuntopolitiikalla. mutta mm se, mitä taas tota, niin Peltokan kanssa sanoo, että, että pitää olla niitä kovia keinoja, niin niitä pitää todellakin olla kovia keinoja, ne on sitä varten, kun, kun tilanne kuumenee, ne kun on päällä, niin meillä pitää hmm. olla riittävästi siis, keinoja katkaista se tilanne. Sisäministeriö valmistelee nyt juurikin tätä biometristen tietojen käyttöä rikostorjunnassa, mistä puhuttiinkin näistä kasvojen tunnistuksista, mutta tämä tarkoittaa siis myös sormenjälkiä, niin poliisi siis pääsee tulevaisuudessa käsiksi kansalaisten sormenjälkiin, niin mihin näitä passia ja henkilökorttia varten antamia sormenjälkeä siis vastaisuudessa käytetään? No tämä on, tämä on aika laaja kysymys, mutta sanotaan näin, että otan esimerkki tilanteen. Otetaan vaikka semmoinen tilanne, tilanne, josta ollaan myös valiokunnassa puhuttu ja eduskunnassa ihan puhujan pöntöstäkin on, on tätä, tätä, pohdittu. Eli otetaan semmoinen tilanne, että puistosta löytyy murhattu ja raiskattu nuori nainen. Vieressä on, vieressä on joku esine, joka viittaa siihen tapahtumaan. Poliisi voi ottaa sitä sormenjäljet, mutta hän ei saa, jos se on poliisin järjestelmässä ne sormenjäljet, niin ne voidaan yhdistää ja käydä hakemassa se heppu sieltä. Mm. Mutta jos on esimerkiksi passirekisterissä, niin poliisi ei saa käyttää sitä. Niin onhan tämä niinku käsittämätön tilanne siinä mielessä, että kyllä meidän pitää päästä silloin, kun me ollaan murhaajaa hakemassa, niin käsiksi kaikkiin sormenjälkitiedostoihin, mitä ihmisistä on Suomessa otettu. Tämä kajoaa tietysti yksityisyyden kyllä, suojaan no. aika kovalla kädellä. Kyllä. Niin kyllä. Näettekö te eri... tässä mitään ongelmia, että poliisille annetaan tosi paljon uusia valtuuksia? Sopo sai jo 2019 ihan uudenlaisia valtuuksia kansalaisten turvallisuuden nimissä. Siellä poliisin valtuuksia puhelin, puhelinkuunteluun ja somen Someen hyödyntämiseen lisättiin ja saman aikaan kun poliisin valtuuksia on koko ajan lisätty, niin niitä ei ole sitten toisaalta otettu pois. Mm. Eli ne on koko ajan lisääntynyt tässä. Mm. Mietittekö te ollenkaan tätä, että onko tämä nyt suhteessa oikein, oikeanlaista? Kuinka paljon tätä pohditaan? Pohditaan totta kai hyvinkin Kyllä. perusteellisesti ja edelleenkin toistan sen, mitä sanoin aikaisemmin, että pitää ymmärtää se, että ihan viimeisten parin vuoden aikana peli on muuttunut täysin. Eli siinä on tullut todella raakaa todella väkivaltaista, todella ammattimaista organisoitua rikollista aineesta, jonka ei enää ä, entiset asenteet ja asennoitumiset ei niin kuin, päde. Ja nyt mitä me esimerkiksi näiden passirekisterin sormenjälkien kanssa, millä tulla, tavalla tullaan toimimaan, se koskee vakavia rikoksia. Ja, ja muutenkin näissä lisävaltuuksissa puhutaan hyvin usein vakavista rikoksista, henkeä ja terveyttä liittyvistä, mm. kautta vastaavista rikoksista. Ja Suomi on sellainen kehittynyt hyvinvointiyhteiskunta, jossa laillisuusvalvonta pelaa. Ja senkin takia mä en niin hirveän tuota. Elossa niin olisi siitä, että poliisi saa lisää valtuuksia, koska meillä on valvonta taas toiselta poliisin toimintaa kohtaan pelaa. Hmm. Ja se on tämän, niin kuin, tämän asian oikeastaan se ydin, että, että meillä on niin hyvä... hyvä toimintatapa näissä asioissa. No eihän sitä käytännössä eikä näistä tietoa julkiseen keskusteluun, että jos katsotaan Jari Arneon tapausta, tapauksessa, tapauksessa poliisin tietojärjestelmä on katseltu huvikseen, siellä on, siellä on tuota Mutta Putin, ilmi, Putin nämähän, epäiltyjen nämähän, li, nämähän listalla. Paljastuu. Nämä on niitä, jotka on paljastunut, mitä mm. siellä on, mm. jotka ei ole yeah. paljastunut. Mä vaan tässä niin perään mm. sitä, että kuinka paljon näitä mietitään, Joo. että Suomessa kuitenkin puhutaan sadoista jengiläisistä, kun Ruotsissa luvut on kymmenissä tuhansissa. Lapsiasajan valtuutettu kirjoitti tuolla palvelussa entisessä Twitterissä, että 15-17-vuotiaat nuoret tekevät huomattavasti vähemmän törkeitä pahoinpitelyitä Suomessa kuin 2000-luvun alussa ja näytti siellä graafeja, jotka menee. Eli tavallaan, että me ei nyt tehdä, tehdä tuota, mm -hmm. tässä niin paniikissa asioita, vaan me tehdään näyttöön perustuvaa kriminaalipolitiikkaa niin oikeista asioista eikä reaktiivista. Joo, Joo eli tässä nyt... Niin kuin Juuri näin. Ja näähän mietitään hyvin tarkkaan kaikki. Mutta palaan, palaan sen verran siihen, että nyt kun puhuttiin, että miksi Ruotsissa on tämä tilanne. Vasta vastaan nyt tähän, että miten Joo, me tämä tä, liittyy Joo, tähän okay. nimenomaan. Eli siis miksi Ruotsissa oli tämä tilanne? Juuri, juuri sen takia, koska tätä ei ole tehty Ruotsissa tarpeeksi aikaisin. Silloin kun Ruotsissa oli vain parisataa jengiläistä, jos nämä olisi otettu siellä käyttöön niin se olisi siitä saatu koppi. Jos me teemme nyt samalla tavalla kuin Ruotsi teki, eli emme ota käyttöön kovia keinoja, vaan toteamme vaan, että meillähän Ruotsissa 10 000, meillä vaan 250 tai 300 tai 1000. Teihän meillä vielä tarvitse tehdä mitään. Silloin me ollaan tekemässä ne samat virheet. Eli juuri nyt on se hetki, kun meidän pitää ne työkalut tuoda nimenomaan, valvoa todellakin niiden käyttöä. Mutta tosiaankin, niin kyllä mä luulen, että jokaisen suomalaisen, Suomalaisen tuotani oikeustajuun menee se, että murhaajan kiinni saaminen niin keinot pitää olla kaikki. Ja jos joku sanoo, että ei se ei, nyt ole niin... ihan jokaisen suomalaisen no, mielipide, no, mutta tuota on. se on teidän mielipide no. ehkä perussuomalaisten kokoomuksen. No. Ja, ja ilmeisesti No herkkää tasapainoiluhan tämä on, että ei tässä käy kiistäminen, että ei ole syytä myöskään ylilyönteihin. Joita niitäkin on esimerkkejä maailmalla. Kiinassa nyt varsinkin on menty tässä kansalaisten valvonnassa ihan äärimmäisyyksiin, Kyllä. mutta on tietenkin äärimmä, äärimmäisen tärkeää että meillä, meidän viranomaisten kyky ennaltaehkäistä ja selvittää rikoksia on samalla, ellei paremmalla ta tasolla kuin meidän rikollisten. Ja siitähän tässä on kyse, että me haluamme suojella meidän kansalaisia ja, ja saattaa nämä rikoksen tekijät vakavien rikosten tekijät vastuuseen, koska jos yhteiskunta ei voi osoittaa olevansa vahvempi kuin rikolliset, niin silloinhan me ollaan vakavassa, paljon vakavimmassa ongelmissa. Ruotsin puolustusvoimat ryhtyvät auttamaan nyt poliisia jengiväkivallan torjumisessa lainaamalla kalustoa ja henkilöstöä Ja Ruotsin entinen pääministeri on ehdottanut, että Suomesta pitäisi pyytää poliisiapua kriisitilanteessa. Niin pitäisikö Suomen lähettää sinne poliisiapua? Vai suostuu tällaiseen, jos tämmöinen pyytö tulee? Varmasti asiantuntijapu on, on, se monia, mikä voisi tässä tilanteessa olla, olla tuota ihan aiheellista. Mutta kyllä mä niin näkisin sen taas pikkusen haasteellisena sillä tavalla, että, että miten paljon meillä nä mm. näistä vähäistä resursseista. No, suhteessa poliisia koko Euroopassa. Koko Euroopassa juurikin näin, niin, niin tuota, kun meillä ei riitä tuonne, tuonne ominkaan poliisia autoihin porukkaan, niin että nyt pitäisi lähteä Ruotsiin, Ruotsiin, niin tuota, se on pikkusen haasteellinen, haasteellinen homma, että ihan Pitää kyllä meidän omakin päivittäistoiminta saada piettyä pyörimässä. Hyvä. Hei, Suomi on Ruotsin tiellä tätä, että ollaan nyt toiseltu vuosikausia. Saadaanko tätä pysäytettyä vai onko tilanne jo tavallaan mennyt? Mä oon luottavainen siihen, että saadaan, saadaan pysäytettyä. Tehdään, tehdään tällä hallituskaudella ne toimenpiteet, mitä, mitä ollaan nyt kirjattukin hallitusohjelmaan, niitä on pitkä lista siellä löytyy sellaisia keinoja, jotka on ennaltaehkäiseviä ja sitten tätä kovempaa kuvioa. Eli tämä, tämän koko setti, kun me saadaan käyttöön ja nimenomaan työkaluksi sinne viranomaisille, niin meillä on keinot vielä pysäyttää tämä kehitys. Luotan siihen. Ja luotan myöskin siihen kansalaisten tukeen ja kaikkien puolueiden tukeen, että, että tämä mahdollistetaan. Ja se on se, estämin se Ruotsin tien estämisen annut keino. Hyvä. Kiitos oikein paljon teille haastattelusta ja me nähdään taas Ensi viikolla silloin studiossa Pekka Haavisto, presidenttiehdokas.